alkaa olla harjuksen kokoa. Hyvää päivää ja tervetuloa uuden videon pariin. Ollaan lyömässä kamoja autoon. Ensimmäistä kertaa lähdetään kärryn kanssa, niin ei tarvitse kaataa mitään penkkejä täältä. Mahtuu Skodan perään kaikkien laukut ja kärryn kelekkaa, kairaa, löpöt. Kiva ollut. Ko hiljaa? Mä että laitetaan pelkkiä laukkuja sinne perään, muuta menee kärryssä. Joo. Otiks sä sen perhon? On se mulla mukaan. Lait tässäkin sinne. Tetriksen maailman Ruotsin mestaruus. Miten nämä saadaan kyytiin? Ei, kyllä se on vaan ajettavaa se 2 reissua. Että pääse mihinkään. Vaan ajettavaa se 2 reissua ja... No jos 2 ollaan nukkumassa niin kuin normaalisti, niin hyvin mennyt. Siis sinä hullu menat hiihtää 20 kilsaa karvaakin päässä. Joo, ei tonne missään. Ei. Oo. En hikoile. Joo, sulla on aivan. Lähetään suorittaa. Otatko näitä rinkapeliä? Elos puoli matka. Anu on käynyt 1 kuorman viemässä ja vielä hakkee jänää. Menikö hyvin? Joo. Ei oo. Mä vaan hirvitti jättää ne kamerat ja kaikki. No, mehän ollaan tunnissa kaikki se. No vähän. Suunnitteliko? Mitä? Tämä sun spottivala. On hyvä. Saa vaihtaa kamaa. Se vaan valaamisi tosta vaan matkaa Ja homma jatkuu. ottaa päähän. Huomentaa. Olisi ensimmäinen aamu ja... lähtiä aamupalan jälkeen taas tutkimaan. Oi. Onko se hampurilaisia? Esitellään meidän keittoalusta. Sykkäri. No se on jo perinteeksi. Karavaani, semmonen istujalus. Eikö mikään se? Askelma. Askelmalauta. Mahtuu just passelisti tuo astiat tänne alle. Sitten on tämmönen muovipinta, niin trangia ei liiku siinä just. Ja 2 trangia menee just. Ja sitten on vielä tämä meidän leipägrilli kautta lämmitin tässä. Hui, kato. Oi joo. Näytä nyt, pääseekö sinne ilman suksia? Pääseekö sinne ilman suksia? Yksi oli lähdössä pilikille ilman suksia. Ei pääse, ei. Jos koirallakaan ei kannata tuolla ollut hankin, niin ei se autakko sivaakoja. Räkkärin mukaan näyttäisi olevan ihan tummaa, eli uskalletaan kairata testireikä. Tappa sinä tuo sauva. Katsotaan sillä se jää. Vittus. Ei osu sauvapohja. Niin, ja tuossa on. Ja tässä näette tuo sohojon poistotaktiikka. Hiittata ylös, niin sompa tuo melko läjän kerran. Niin paljon siinä on jäätä. Tuossa oli niin... niin no, on se 30 senttiä ainakin terästä pelkästään. 30-40. Eikö osu sauva? Kokeilepa sille, että laitat kättä. No, kokeillaan siitä. No Manulla. Onko ennätys? Ennätys. Ei se on pois oo. Ei, mutta laittaa se vasta. Miten se veti niin? Vetikö lopun? Ihan. On siinä kuule elämää tuolla jäällä. On.
yksi käy pyörähtää pois, niin siitä toinen tulee katsomaan. Jatka. Ne tulee järkiä tuolta suunnasta. Ei, mulla tuli ihan mistä sattuu. Taas on vapaa mutkas. Tää ei oo kyllä edes. Mä en tiedä miksi ne vettää näin. On niin vauhti päällä tuolla jäällä. Mulla hiljeni vähäksi aikaa tuore. Ei se tuu sille. Mitä ne sanoo sillä lohirannassa aina? Anna painetta sille kalalle. Kasvaa, kasvaa. Tää alkaa olla jo harjuksen. Tuo alkaa olla harjuksen kokoon. Ja hei, kerropa tähän samaan syssy, että sä sanoit, että sulla on kaikki tavarat mukana, kun lähettiin torniosta. Mikä jäi? Se on joka on tässä. Ei siinä ole, kun 30 senttiä sohojoa ja vähän terästä. Käympä taas kattoo miltä tuolla jäällä näyttää. Jonkutala. Joo. Ei ota kiinni. Ei. Tätä kiinnostaisi vähän ottaa. Vielä kerran. Leirinranta tyhjeni, niin lähdetäänpä käymään tuolla tutkimusmatkalla. Tultiin katsoa, että näkyykö täällä hankikorreja, niin... Turjia jotkut käyttää. Siellähän menee ainakin. Oho. Näkyykö pintakäyte? Meillähän on perhovapaa mukana. Että... Perhoavat. Niin, 2 kappaletta. Enpä nyt on kyllä tuo tuulikin, että se... Joo, ei me tänään kyllä heitetä perhoa, mutta joku päivä kun on vähän lämpimämpi vielä. Mutta ei se tuo yksi hankikorri vielä kessää, että koitetaan paljon tää lisää. 4 korria löytyi tästä rannalla. Se on hyvä merkki. On se eteenpäin. Oo. Sitten tulevat päivät on vielä lämpimimpiä. Niin se vaan parantaa. Varmasti olisi jotakin pintaelämää, jos ei tuulisi pari. Näytäpä, kun tehtiin hieno heittolata, mistä meidän sukset jalassa ja heitettiin. On valmis latuu seuraaville päiville. Tää te. Valmis latuu seuraaville päiville. Sukset jalassa. Niin, että perho. Ei nyt viittinyt kahaluhousia tänne saa. Mutta nyt oot voinut muuten käyttää niille sinun puolen sentin nastoille, niin se kahalukenkin. Ois. Löytys pitoa. Yksi semmonen sivusilmäpärskäys näkyy, mutta en anna kyllä hirveästi painoarvoa sille. Voi olla, että tällainen talven jälkeen näkee kangastuksia. Mutta mietipä, on aivan viimeisen päälle virtaa niinku pinturihomma. On. Just sopiva tuommoista rauhallista. Jep. Ei näy kaloja. No, me emme vielä pilikille. Joo, pilikitään vielä pari päivää. Niin. Pani taas sitten enemmän niitä korjaa. Tultiin nyt tämmöiseen paikkaan, että tuolla näkyy tuo virta. Ja tuossa näkyy tämmöistä tummaa jäätä. Se virta menee tuosta vierestä ja tuolla on jo rauha. Katsotaan mitä tästä tulee. Laiha kaveri, mutta aika pitkä. Tähän tuo. Kuuneli päälle liikkuu. Hei hei. Altun kaveri. Haistapa tuosta. Haista tuosta. On tuo. Tuossa. Nolla se sitten.
Onko näkynyt? Ei oo. Onko näkynyt? Tämmönen ihan pikkunen kävi äsken tossa. Aamulla oli sama homma. Iltasyönnin. Tuleeko oltu kallaa? Totta. Jakso nukkuu tuolla reijällä. Tärppääkö? Ei. Siinä oli joku iso kala. Se varmaan näkee unta. Ei oo pölypili. Näkikö sä unta? Ne. No niin, tappa. Ei, aika nopeasti siitä tuli semmonen hento vastaisku, kun tänäisin vappa. Ei nyt mikään mahtoa, olen pikkunen näin. En tiedä, pitääkö näille illempana tarjota pientä. Mulla on morri täällä. Eipä tuu iltasyöniltä kallaa, niin tehdään sitten avaanto. Kesti parhaan uskaltaa uimamäkään. Mikä tuo on reunimmainen? Se on tuolle puulle. Ei muuta kuin vastaus homma. No niin, näytät miten se pursu. Tähän menneekö veitsi voi? Haluat tuon kaulikin. Kuka menee uima? Ekaan. Aika pieni se on avaannoksi, mutta ei me sinne ollakaan menossa. Ehkä. Ja ollaan, että jos kukaan ei saa yhtään kallaa reissu aikana joutuu käymään. No ainut kyllä. Ainut kella on uikkarit mukaan. Alapa koira, kun ei tarvitse ruokaa ottaa mukaan. Yö jää. Onko hyvä? Mitä sä Riku teet? Miten ne niinku puuhaa? Eilisellä iltasyönnillä ei oikein tullut mitään. Ei. Yhden isomman näkkinkö se oli ohi, mutta ei se välittänyt mitään. Ja nyt se on sitten lynttänyt tuulen. Nyt ole huono juttu. Mikä? Tuuli. Mm. Tämä on palas. Kiinan varsi. On se sillä kun se toimii. Mutta kun tuo ei lähde tuo viimeinen teleskooppi. Eikö se lähde voimalla? Älä ajo. Mulla on vähän semmonen fiilis, että sulla tippuu tuonne. Kumpi? Se GoPro tippuu järveen. No on noin puhelimen tiputtanut tänne vuodelle. Ei, että kato se kiristyy näin. Aha. Mutta kato, eikö ookin tuolla vielä yksi semmoinen?
Oho. Eikö me lähdetä kalalle? Tuppako Jullellaan kohta junaa kiinni. Eikö siihen vieläkin lappi yöllä? No en. Näkeekö siitä hyvin? Näkeekö siitä hyvin? Näkyy. Minkä se Julle sai? Ei tämä mikään ihan valtava kyllä ole, mutta on kuitenkin harvinaisuus. Tämmönen. On komi. Saikohan veneekin? Saiko? Sai. No niin. Saiko nää se iso? Se on mahdollista, itse näytti. Onhan se. Millä valiolla? Niin. Kauan sille piti tarjota. En tiedä, onko tämä isompi kuin se ei. Komia kala. Nyt ois. Ei. Tappako tämä on hyvää se on hieno, eikö ole? Kerropa Antu illan yhteenveto. Ei on sulla hieno makuupussi. No sieltä takarivistä. Summatkaapa päivä. Kaloja tuli sillai 1-2 tunniksi. Oliko minä sain se isomman tänne? Mitä se on? Sulla oli actionia siinä valio. Joo, valio toimi tänne ja... Olisiko 4,7 viiva... No 4,6-4,8 siihen väliin se olisi tarve. Niin siinä huomenna herätään pikkusen aikaisemmin. Ja Julle näki taimen. Niin, se Niin. taimen. Olin juuri pääsemässä siihen. Odotin vain puheenvuoroa. Niin. Ja ei ollut mitään kauhean pieni taimen. Nyt pyritään herää aikaisemmin, että ollaan siihen kunnon aamusyönti. Ja pyritään näkemään muutkin taimet. Joo. Muuta kuin hyviä öitä. Huomenta. Monesko päivä? Kukka muistaa. No sen mä tiedän, että mulla 2 yötä on jäljellä. Olisiko tämä sitten 3? Mutta onko nopeet aamupaat ja kalaa? Miksi tämä on tässä? Mä oon lähtenyt vähän liukuun. Tästä se olisi aamupalaksi. Paahtoleipä. Paahtoleipä. Ja nuudeli. Nuudelia. Se voisi olla kyllä ihan hyvä. Lähdetään sitten kalalle. Vähän lähti hyvin, kun heti kävi 2 kalaa pyörähtä. Katsotaanpa kävisikö ne vielä. No joo. Oi, mikähän tuo on? Näytti taimenelta kyllä. Näytti pikku taimenelta, kävi niin vauhdilla tuosta. Kyllä on vauhti päällä. Ja pääsi irti. Mä en nähnyt yhtään mikään. Kapavaneen se kano. On kahdella. Se on joku jytky. Tuo
mä just ontua. Kun mä kuulin, että ne Ontua pusuttelin, niin samaan tien lähti vapaa käsi. No eikö pikku paska. sillä on vauhtia. Ole nyt. Pikku kala. Onko pieni? Mutako korri kalaa? On makiat hanget siihen. Onko meillä kiire? On varmaan 10 lämmintä tässä aurinko. Varmaan enemmän. Otanpa löytyykö niitä korreja. Joo, näkyy elämää, mutta ei ollut kaloja. Joo. No, kuukauden päästä Norjassa. Onko se jo kuukauden päästä? Joo, helatorstai. Kas nyt vähän yli kuukausi. Ehkä. Sehän on puolensa välissä ensi kuuta. No ehkä kuukausia viikko. Joo. Kyllä täällä lentää jotakin mitä. Entä? Kuukkeleita ja kuskikaraa ja... Tai et tiedä sitä. On muuten paljon enemmän kuin eilen. Huonot menneet. Oota, ei lähdetä vielä. Vähän harmi, kun meni pilveen. Niin teki. Me myöhästyttiin, me oltiin Se oli kahvilla. oikein lämmin. Oltiin kahvilla paras. Voi olla. No, lähdetään iltasyönnit ja kattoo. On kyllä harreja paikat. Tai Taneli. Niin. Niin. Niin, se oli eilenkin iltasyönnillä näkyy. Kaimon. Vaan väneillä meni vapaa poikki. Niin. Ai voi. Housut antoi vissiin periksi. Ai oi. Ei ollut tarkoitus tuohon vielä tyhjentää tuohon. Ei. Mikä se housuille tuli? Täpä tuu. Häh? Eikö ne repees auki? Oo, henkselit repees. Toinen kiinni. Ei olisi ollut pitkästi. 30 senttiä, niin se olisi mennyt ohi sit. Tein mä telekkarin. Sitten toivotaan, että tulisi se kala. Tästä puuttuu kuule grilli. Sitten semmonen oikea mokkamasteri, jos oikein kiva. No miksei trangiallakin. Seteltä tähän päälle. Niin. Ei olisi ainakaan epätasainen nukku. Harvemmin on kiviä täällä jäällä. Mikä tulee vesi jäälle mukaan. Niin. Tai tietysti jos kattelis, ei kerta kaikkiaan sotkis siellä. Vähän nää niin
semmosia vesiä, ettei tänne kyllä mielellään päästä mitään paskaa pois. No ei. On näkynyt iltasyönnillä? Ei on näkynyt vielä. On hyvä aika käydä tätä kalustoa läpi ja just puolasin uudet siivat yhteen vappaan. Ootellaan, että kalaa tullut. Siellä voi jotkut viisaammat kertoa, pelkääkö kalaa, jos on näin iso avanto. Se on ristiriitaista tietoa. Osa kertoo, että ne tykkää, jos jää alle päästään valoa, ja osa sanoo, että ei tykkää, pelkää. Kommentoikaa. Tältä se videon teko näyttää. Mutta laulaa niille sitä kutsumuslaulua. Ei. Variksutkin vaan nauraamassa. Kuulostaa sitä äänenmurrosta tällä meidän GoProlla. Tuolta se kuulostaa, kun tehdään video. Niin se on. Oi, oi. Tultiin vähän liian aikaisin tänne iltasyönnille. No ihan hyvä, että kerettiin tehdä tämä avanto tähän. No joo, mutta oltais tässä melkein kerennyt syödäkin. Olis vielä kebappia siellä. Sitä mac and cheesea. Nuketteja. Niin, joo, nuketteja on. Nyt ne on iltapalaa. Mac and cheese ja nuketit. Plus kurkku majoneesi. Huomiillaksi oli luvattanut sitä revontulia. Ja Meininkiä ihan kunnolla. Aletaanko puhua syvällisiä? Mitä Manu kalastus merkkaa sun? Ehkä kyllä veisi. se on elämäntapa. Niin, oi. Ehkä me ei vedä siihen ruveet. Tapoja kuolla. Jos ei se ole esimerkki rasismista, nimenomaan systeemisestä rasismista, rakenteellisesta. On hyvä, ettei laittu enempää niitä Jos toukkia. nyt muutamasta kultarahasta kavaltaa. On hyvä, ettei laittu enempää niitä toukkia sinne reikään. Niin kansojen... Iltasyönti tiivistettynä. 3 tuntia ja 1 kala. 1 kala. Pikku. Niin. No. Ollaanko me tänä aamuna varhain? Ei, huomenna aamulla ollaanko varhain liikenteessä. Tänne syömään ja kuivattaan kamppeita. Nuotiolla. Huomenta. Huomenta. Täällä jälleen. Täällä ollaan iso avannon äärellä. Toivottavasti me nähtäis kaloja. Illalla oli vähän... Ei kokkoa tuotu vähän. On se aina jaksaa tänne tuolta teltastakin tulla, kun teltas on niin kylmä. Pitää tulla tänne jäälle lämmittelyyn. Niin. Aamu eka actioni täällä. No niin, käsittele ylös. Helpommin sanottu kuin te. Meidänkö teitä on tullut? Ei oikein saa annettua painetta. Siroin maallinen vapaa. Auki, vapaa kiinni. Sieltä se vaan yhtäkkiä ilmestyy. Niin ne tekee. Pitää älytöntä tykitystä ovella. Ei. Se on pitkiä sekunteja, kun täyttää tuommoista puuta. Ai. Pistäpä joku äänikirja kuuluu. Se on sen kalakalenteri. Pitäisi olla keskiverto kalastuspäivä. No, 1 kala. Onko sitä sanonut keskiverto? No on se parempi kuin kohtalainen, mikä on huono. Syöntiajat on 7:05 aamulla, 4:30 illalla. Joutaa istua koko päivä tässä. No menee. Syösi kyllä myös
5:12 yöllä ja vähän ennen 4 lopettaa. Jaa. Yöllä. Niin. Joo. Pimiessä. Mutta täällä kyllä lukee, joku on googlettanut, että milloin kala nappaa. Kala syö parhaiten aamuvarhaisella noin kello 5-9 ja iltapäivällä kello 15 eteenpäin. Keskipäivä ei ole parasta aikaa kalasta. Ahaa. Voiko kalakalenteriin luottaa? No voiko? Eläintieteen professori suhtautuu kalakalenterin uskottavuuteen huumorilla. Mutta samaan hengenvetoon toteaa kuun aiheella olevan merkitystä kalojen aktiivisuutta. Että tämmöstä tänään. Ja. No tulee vaan kiiltäviä pilikkejä, kun päivän kiilottaa. Hinkkaa hiekkapohjaa vasta. Ei oo maalia jäljellä. Kato kala. Otti kiinni. Aika iso. On. Valtava mökkö. Ota siikako. Ei ota harri. On se ihan. Nyt ylös, niin minäkin pääsin kalaan. Ei paljon toivoa. Näytähän. Kohtalainen niinku kalastuspäivä on. Tuliko iso kala? Otettiin ruuaksi nyt. Sitä ei tää vierestä raavitse. Ei se auta, onko kaivaa sitä vierestä. Eikö se on se pilikki, kato. Onko mielenkiintoista kuin pilikki? Vai katokko hän niinku omaa kuvaa sitä? Klausia niitä oransseja ja vorroja. Mulla taisi sinne siikapilikille silloin viime talvena jää kummatkin. Älä tipuu sitä. Muista, että haukia tulee joka paikassa. No. Ja joka heitolla. Ei näkynyt haukia eikä harria. Ei siinä käytiin. Eikä ne edes tiputtaa vielä kunnolla. Niin. Käytiin 4 tuntia tuolla Jeerassa yrittää siellä kalaa, jos niin lopulta se syö tässä teltaiseen. Miten meidän tämänpäiväinen pilikkihomma? Lähdettiin käymään vähän tuolla muualla, niin eihän se oikein toimi. Mä sain 3 tänne ja te saitte 0. Ei, mä sain yhden. Saik? Sain, Sai, oli ja niin pikku. pieni, ettei sitä lasketa. Mä kyllä se iso pyörii sinne, mutta pieni jättikin. No, mä sain ekana päivänä eniten. Se kaikin puolin ihan onnistunut reissu. No on. Ja siis tuokin vaikka lähettiin sinne, mitä nyt 3 kilsan päähän hiihtään tänään, niin näkipähän minkälainen järvi se on. Joo. Ei tullut kesällä käytyä. Eikä tarvi ensi kesänä mennä. No todellakin saavi. Vetoustellaan metrin taimenia. Eiköhän tämä reissu ollut tässä niin. Miltähän mä näytän? Kiitos katsomisesta. Mä katson naama. Nyt tietenkin 5 päivää pihalla, niin se vähän näkyy naamassa jo. Kiitoksia katsomisesta ja
Ensi kertaa. Ensi kertaa. Kuukauden päästä. Adios. Valmiiksi katkeria, koko joukko se laulaa ja huitoo käsiä. Aukko tuo yrittää saada tätä maailmaa. Kun köyhä